Terve. Edellinen video oli vakava aihe. Tämä on vähän rennompi. Ja nyt, kato kun mulla on tämä sisko leikkaas tämän irokeesin, tämä näin. Niin nyt kävin tuossa halpahallissa köyhtymänsä niin sanotusti. Ostin tähän vampleitiin kaksi terää ja sitten Gillette Pro Glide tämmönen, missä on yksi terä, ylimmäinen terä. Ja todellakin tarkoitus olisi leikata nämä sivuhiukset aivan niin kuin mahdollisimman lyhyet. Ja niin, ja ostin mä tietenkin tätä Gillette Safe Foam, eikä geeliä vai mitä tämä onkaan. Missä sisältää alueen veden, joka rauhoittaa ihua. Ja nyt tämän kokeiluun menee, että kun mä laitan tätä päänahkaa, että miten se onnistuu ja onnistuuko mitenkään. Mutta nyt katsotaan tässä näin. Ja ei muuta kuin autetta. Niin, nyt avataan tämä Gillette-eka. Katsotaan mitä täällä tulee. No, tämä on arvi. Mä otan tänne. Siinä on varaa perä. Mun roskatkin saattaa tuonne. Mulla on siis se on kato tämmönen. Noin. Au. Tää voi vaikka ottaa seinällä. En rupea timantti poraamaan. No, tuolla. Ups, eikö tuohon on suojaa se mitään tuolla. Sitten tämä näin. Tämä pois. Ja tuonne vaikka väliaikaisesti. Miten tämä saa auki? Noin. Mä en käyttää väkivaltaa, niin kyllä se lähtee. Laitatko vähän enemmän. Siinä on toinen. Ja toinen. Ensimmäinen siis. Ja tämmösiä kaksi. Tuommoinen. Ja sitten mä otan toinen tuohon noin, mua saa heittää roskiin tuosta noin. Ja tämä aukeaa tuosta, tai pitäisi ainakin aueta. Saa nähdä, että aukeaako. Aukeeshan se, tapain persettä, jos näin suoraan sanotaan. Noin, roskiin. Sitten. Mä olisin kyllä mennytkö sen roskiin päinkin. Noin. Tää on hyvä. Niin. Sitten. Katsotaanpa. Parraan ajo varoitus. Mutta mä käytän tähän hiukset. Kokeillaan minkälainen. Miten se onnistuu. Tai en tiedä. Katsotaan lukeeko mitään. Että tääkö. No ei se varmaan mitään muuta kuin tuokin vähän tuonne. Noin. Sitten. Laitetaan hiukset ja näin. Kummalla mä aloittaisin ensiksi. Tässä ei oo mitään mikä tuo. Sehän lähti.
kuskaat paina. Noin, nyt se meni. No, paina uudestaan, että paina. Tuota. Oho. Nyt tuota. Tuota. Kokeilemaan tuota. Näin. Tää ylskyttää. Tässähän se menee se 5 minuuttia. No ei nyt, joo. Vähän se aika. Pysyy nyt siinä. Herrasuone. Aa, sun on näin voimakasta. Ei mitään. Kokeillaan. Noin. Tuo on niinku mun ensimmäinen kokeilu, en ole ennen parsavahtoa käyttänyt yleensäkin ja vielä tämä ensimmäinen kerta on se, että käytetään ihan niinku minkä se on grundeltu tai nuttoinnetta. Kokeillaan. No niin, nyt lähtee. 1, 2, 3. Nytten tuota nuo. Tuota tässä nähdäänkin jotain. Tuo, hetkinen. Mä tiedän, kun tämä taitaa tulla onnistua. Eihän meitä tukista yhtään. Se on vähän kokoosa, mutta... Noin. Sitten. No nyt. Kuule, pitää vielä. No nyt sitten kokeillaan. Tähän jäi semmoinen, tiedätkö? Tiedätkö, se on pikkuinen semmoinen, vähän semmoinen kari. Teepä tää leikka. Tämä lähtee. Nyt tää on ihan siliä. Ei perro. Tämmösen pitääkin olla. Tuossa on vielä vähän se.
Tuo on ihan silja. Tuo on aivan silja. Semmoin se pitääkin olla. Tähän toimii. Toimii. Sitten tuota... Vittu kun meni lasitkin tuohon vaahtoon. En mä tiennyt, että tuon niinku tuo vaahto, tuo partavaahto, niin tiedättekö täyteläistä, että se niinku, sen niinku laajenee. En tiennyt, niin on. Otin vähän omaa tyypillisesti, otin niinku minun laajenen, että otin vähän tuota reilusti laitoutta. Vähän liikaa, mutta ei se mitään. Liikas pärjää aina. Muuta kuin liian vähyydellä, vielä liian niukkuudella, joka väriä mitenkään. Niin. Kyllä tuota runsautella pärjää kyllä. Mutta hyvä, mutta kirkka tarvitsee. Toivon siviä. Ai vitsi. Oliko tuolta vielä? Tällä. Nyt se on perfekto. Noin. Sitten tuota hiukset tänne puolelle. Näin. Niinku aina paijetta. Hetkinen, mitä tuo takapiiska. Tämä näin. Tuota, joo. Noin. Sitten, jaha. Hän ota tätä pestä. Tuota. Tunne ei riittänyt. No niin. Hyvin meni, Frank. Tää oikein toimii. Miten hittu? Tuota peili vääristää, niin... Tiedän, miten epäin pitää kääntää. Noin. Sitten pestään kädet. Tuota. Mä voisin periaatteessa kokeilla tuota ensimmäisenä tällä. Miten se onnistuu? Kato, mä kokeilen vaan. Mä en tuossa sulle. Noin. Taas pitää kädet. Tällähän on kertaus sun harjoitusten äiti. Tää lähtee paremmin kuin Flame. Mikä tämä nyt on? One Blood. Mä en tiedä. One Blood yks terä. Häh? Eikö Blade on niinku... Blade on niinku... terä. No mun käsittääkseni on. Ui! Hiukset oli välissä.
Noin. Vähän lisää vaahtoa, niin kyllä se siitä. Kattokaa nyt. Sammarikas oli paljon taas. No, tässä oppii koko ajan lisää. Eikö ole mitään totta katsoit mieltä? Eihän sitä muuten opi, jos ei kokeile. Eihän mua ennen tämmöistä partavastua kokeiluja. Eikä varmaan kukaan muukaan kokeilu. Tähän tarkoitukseen, mitä mä en ota. Käytän. Hiukset nyt. Kyllä oikein tää on nähdä tuonne. Tää näkee, mutta kun ei oo silmässä suuruutta sen verran, että näkis tuonne, mihinkä se menee tuotena. Toksi toimii tämä alueveera, partavaahto, tai hiusvaahto, nyt mä voisin sanoa, että hiusvaahto, ei järjestä yhtään juua, mutta oikeasti, tästä huvista, tai niin tästä, näistä, ei vaan pleitsi, kun tuosta kahdesta terästä, ja tuosta partavaahosta ja noista kahdesta vampletiterästä ja tästä. Nyt mä katson, hitto. Mä etin tätä näin, kun mulla oli tuossa oli tämä näin. Mä katson, missähän se on. Hyvä minä. Niin, köyhdyn 50 euroa. Että kyllä nämä parta ja hius ja nämä tämmöiset tuotteet on kyllä aika hyvässä hinnassa. Että ei siinä täytyy kyllä sanoa, että on ei oo hinnassa paljon säästelty, jos näin voisi sanoa, mutta kohta on ajettu. Tuossa on vielä vähän. Hiukset menee väkisten silmille. No niin, ensimmäinen haava pääsi. Yllättyneitä. Se olisi mennyt liian hyvin, jos ei olisi yhtä haavaa. Noin. Vähän kirveleekö tuo haava, mutta ei muuta. Ei ole iso haava onne. Nyt se olisi vaikka valaamis. Jos mä painelen suihkuun. Ihan näillä näppäimillä. Noin. Nyt mä painan suihkuun. Nyt mä katkaisin tämän videon siksi aikaa. Mutta mä jatkan tätä videota, kun oon suihkussa. Ja näitä lopputuloksia katsotaan tässä. Teidän kanssa vähän lopputulosta. Tämä on aika piru hyvää kyllä. No, noin. Nyt mä en kuikku. No niin. Nyt on suikun raikkaana olo. Mun olo on suikun raikas ja nyt täytyy kyllä sanoa, että tämä lopputulos on kyllä enemmän kuin kiihdyttämä. Mä oikeasti en nyt niin kuin tarkoita sitä, että mä oon niin kuin hyvä leikkaamaan, mutta siis oikeasti sillä
teki ihmeet aikaa. Se hiusvahto, mitä mä sanoin hiusvahoksi, joka oikeasti partavahto, niin se teki kaveri näin. Niin veri sillä one bladeillä se eka tämän puolen. Ja tämä niin jäi vähän, mutta toihan pirun, kun mä verin ekaa silloin jäi vähän ne karkiaksi. Ja noita, nyt sitten mä verin sillä chiletellä. Tämä on aivan niinku, aivan niinku siliä. Ja tästä puhumattakaan. Niin. Tosi tuota, nyt tuota mä luulen, että kun mä ostin noita, One Bladein Terrier 2, niin mä luulen, että ne kestää aika kauan. Niin. Nyt on, hyvä sitten taas, että tämä kestää taas vähän aikaa, kun ne kasvaa. Että ei nyt kovin montaa päivää, mutta kuitenkin kestää oma aikansa. Ja tuota, minkä nyt meitin pohdin. No se vielä saunassa. Tai jotain. Vissiin se on saunassa. Tai siis tuolla pesuhuoneessa. Mä haen sen kohta. Niin tuota, nyt on tuota siistiä. Nyt vedin tämän irokeesin niin kuin näin. Että tää takanakaan ei ollut. Se mutta tiedätkö. On tosi hyvä. Kannatti kokeilla, mutta oli kyllä kallis kokeilla. Mä mitasin 50 euroa tuo tileiten tuo se viisteräinen höylä, missä on yksi terä, yksi varaterä. Sitten tuo vahto ja sitten tuo kaksi kappale pakkaus noita One Bladein teriä, niin se otetaan 50 jotain. Niin ihan aika hinnalla on kyllä, hintaa ei ole kyllä noita hinniko, miten mä sanoisin, että on niinku hinnassa on käytetty oikein kunnon karkiaa merisuolaa oikein niin raakalla kädellä niin sanotusti. Mutta no, nytpä on kokeiltu ja on. Olen tosi tyytyväinen. Hyvät välineet nyt on. Kunhan kasvaa nämä hiukset, kunhan tämä partakin kasvaa samalla kuin nämä näin. En tiedä mikä tämä kurkku meni. Mä tulin, niin kuin näitte, kun mä tulin tähän kuneen, niin vähän yskitti ja näin. Nyt tuota, on hyvä, ettei kutita enää kurkkua. Joo, se oli tällainen video. Seuraava taas. Seuraava on melkein suunnitteilla, voisi sanoa. Hyvin suunniteltuun puolissa tehty. Eikö? Mutta joo, ei muuta kuin mä nyt tuota palaan. Niin sanotusti sorvi ääreen ja suunnittelupöydän ääreen ja suunnittelen uutta videota, niin siihen asti morjens.